Tervetuloa Viaplay-kanavalle seuraamaan HSBC Champions-kilpailua, VGC-kauden viimeinen osakilpailu. Näin me tullaan sanomaan torstaina aamulla kello 5.00 Suomen aikaa Viaplay-kanavilla Nikke Tyry, Petri Rafael selostuskopissa. Kuinka mageeta? Sensaatiomaista. Tämä on meille iso juttu. Tämä ennen kaikkea sitä, ja nyt eletään niin mielenkiintoisia aikoja, sillä Mikko Ilonen, kenties paremmassa kunnossa kuin koskaan, kuumempi kuin koskaan, Lontoon voittoa seurasi 10. sija Euroopan Tourin ensimmäisessä finaalisarjan kilpailussa BMW Mastersissa. Ja nyt, niin kuin Mikkokin sanoi, Shanghaissa ollaan edelleen VGC-kauden viimeinen kilpailu. Tämä on näistä neljästä finaalikisasta fieldiltään se kovin. Siellä on mukana parhaat jenkit, siellä on mukana 10 major-voittajaa ja 5 entistä maailmanlista ykköstä ja 1 Mikko Ilonen. Mitä sä odotat tästä kisasta? No, ennen kaikkea se on niin kuin sirkus. Siinä mielessä, että kaikki maailman tähdet on mukana. Nimenomaan mulle isoin tähti Mikko Ilonen siellä jahtamassa, niin on Race to Dubai niin kärkisijoituksia, niin se on aika tutkittava jännittävä osakilpailu. Me lähdetään Tukholmaan keskiviikkona kello 16.00 lähtevällä koneella. Meillä on selostusajat 4 aamulla ja siihen 4-5 tuntia eteenpäin. Suomessa tosiaan tuntitasotusta, eli 5 eteenpäin. Me laitetaan vähän Viaplay-koodeja jakoon. Niitä on tällä hetkellä GoGolfin Facebook-sivulla. Siellä voi käydä perustelemassa, miksi juuri sinulle kuuluisi Viaplay-koodi. Luvatkaa meille, että jos me lähdetään sulle ne tunnukset, sä katsot ne lähetykset aamu 5 eteenpäin. Pidetään hyvää Twitter-pulina päällä. Kommentoikaa, keskustellaan siellä, kannustaa Mikko Ilonen voittoon. Aivan uskomaton viikonloppu luvassa. Ja rakennetaan sitten nimenomaan interaktiivinen niin kuin selostus, koska me mielellään vastaa kysymyksiä, jos tulee mitä tahansa kisoihin liittyvää areenaa niin poispäin, koska me ollaan teille vastauksia antamassa siellä. Me aiotaan olla ne parhaat suomalaiset golfselostajat, mitä on koskaan ollut. Itse olen käynyt paljon katsomassa Euroopan Tourin kilpailun haastellut näitä pelaajia siellä, muun muassa Patua. Patua on päässyt köysien sisäpuolelle vuoden ajaksi. Sieltä on varmasti tarttunut aika paljon kokemuksia ja tarinoita matkaa ennen kaikkea. Kyllä, ihan varmasti joo. Ne tiedetään tosta. Saa nähdä, minkälaisia paljastuksia on luvassa. Viaplayt päälle, laittakaa hakemuksia tulemaan sähköpostilla, Twitterissä, Facebookissa, ihan missä vaan koodeja riittää. Me laitetaan niitä erittäin avokätisesti, kunhan kaikki muistaa katsoa. Nyt sateisesta Suomesta pikkuhiljaa kohti Tukholmaa. Adios.